2023. Se voittaa finaalisarjan 5-4 ensimmäisessä jatkoerässä ja voittaa Suomen mestaruuden otteluvoitoin 4-1. Ja minkälainen maali? Niin kuin puhuttiin siinä meidän pikkukurkkauksessa erätaululla, toimituksia maalille ja sieltä sitten hakataan sisään ja niin siinä kävi. Davidson ei kunnä kiekossa ja pistää etukulmasta sisään. Iso sankari on Davidson. 8.57 ehditään pelata ensimmäistä jatkoerää. Ja pommit paukkuvat, Tapolallakin vähän lurahtaa. Uran 4. Suomen mestaruus. Mutta se ei tässä vaiheessa haittaa, koska Kosta pääsee suihkuun. Päästäänkö?